Ja terve ja heipä hei, se on Sakkeplis täällä taas. Tässä mun vieressä on Veikko Klo. Päivä. Päivä. Päivä, päivä. Tosiaan pelataan New Super Mario Bros. Wii Coop läpipeluuta Veikko Klon kanssa. Ja tosiaan viime kerralla aloitettiin tämä meidän hieno seikkailu. Tosiaan vedettiin 4 kenttää läpi, ja tässä videossa ainakin idea olisi päästä tää mappi. No ykkösmaa läpi, ja tosiaan mennään vesikenttään. Tää taisi olla vesikenttä, jos mä oikein muistan tää siltä kenttä. Tai siis kyllähän mä oikeesti muistan, koska mä oon pelannut tää peliä niinku 2-4-7 joskus kakarana. Tai siis on mä veikin vähän kakara, mutta en niin kakara. Noniin, mä pitän tää kuumaa. Sitä vähän aikaa tratti. Tää on 2 viikkoa. Oi perhana, toi on aina ärsyttävä heittää. Ärsyttävä, kun toinen heittää sua jääkuutella, sä tunnoit sen maahan. Tää on hienon näköinen paikka. Joo, 5 THL. Lautsi, wow. Hienon näköinen. Oi. Jäätykää. Me kaikki jälkeen luu tuohon pinnalle tuolla edestä. Olisiko täällä jotain pisteitä? Ihan jolle. Se on hienoita pisteitä tuolta. Eli tähtikoneita me ei tarvinnut kerätä. Mennäänpä pelaamaan tää läpi tätä kenttä. Mä räppään niin paljon tää kakkosnappia. Mä sitä ui ylöspäin. Mitä nää vihreät oli? Eikö niin oli vihaisia ne ohjaat? Aa, niin ne ohjaat tulee vähän. Ne pinkit taas on niitä. No mä torvin nää pisteet ihan pakosta. Ne pinkit oli semmoisia, mikä lähtee ihan kunnolla jahtaa. Sitten oli niitä isompia, mikä oli. Niitä tarvitaan ottaa tässä pelissä ollenkaan. Mä en ihan varma. Täällä on pikkunen kalaparvi. Missä mä oon? En mä tiedä. Mitä kaloja nää on? Jotain pusukaloja taisi olla. Turskaja. On turskaa. Joi. Oi, mitä nää keltaiset on? Näitä vähän enemmän. Oh! Tää on ihan pikkuset. Tää on joku Mario Maker-leveli tällä hetkellä mun mielestä kenttä. Näitä on sen verran paljon. Noni. Mennään tänne. Saat tää jää kun kaikkeessa. Koskin siihen. Mä oon silleen, että sä saat tuon vihreä lippun tosta. Mitä nää on? Tuleeks mä tuon? Ei. Kai, eikö kuole. Tuu. Tuo on tähtikone, kun mä haluan ilman mitään syytä. Ei ne lähtee, mun mielestä ne lähtee mitään. No jos lopetaan sille pelin 100%. No, se oli ensimmäinen vastaus. Sit siitä saa pisteitä. Ja sit jos lopetaan pelin 100% läpi, mutta mehän ei pelata 100%. Koska ei jaksa. Ai vitsi. Niin. Se ei ollut vitsi, mutta siis niinku. Joo, lyö se. Tää on kuitenkin jääkuikka. Onks se niin hankalaa, Veikko? Apua, toi kalakin tulee. Noniin, hyvä. Hyvä. Veikko Glois Prossi, niin tulee uuden tähtää, jos voi yrittää osua tuohon yhteen neljään. Tää oli tää. Tuohon tarvii... Jos mä kemmoista tähän tarvii tätä. Sä pysyt menen tällä. Ei ihan onnistunut. No ei mä sain sen. Pikkumies. Apua! Mä oon pikkumies. Pikku Luigi. Oi oi. Pikku Luigi! Apua! Luigi. Mitä nää? Se olis viimeinen kolikko. Onks tää näin helppoa? Mistä mennään? Mä kai ne tohon. Eikö tää pitää kai tukkia tän? Avulla. Ehkä tuolla tulee kalaparvi. Kato kun se menee tohon... Joo, kato. Ei oo tyhmä olla fiksu. Okei. Mennään tän. Tuu Veikko. Come here, Luigi. Come here. Mä en tiedä, mitä täällä on, koska me just saatiin kaikki tähtikolikot. Pam! Eiku tää on tää. Täällä on niitä pinkkejä. Mä otan tää. One-up. No niitä sä tarvit, kun sä oot niin huolessa pelissä. Tuli kukka. Oi jumaa. Mä oon one-up. Tähti. Älä. Mä oon one-up. I wanna be a hero. Mä oon kautta laulaa täällä. Mitä tällä tähdellä se tekee? Se on oikeesti tällaista turhaa, kun se kestää niin paljon aikaa toi kuolemattomuus. Kato ne. Se on jo loppu. Olipa pörrettiä. Miks mä tein tää tuli kukka? Aa, nyt on paikana pitää kahdella. Fire! Miten tuli toimii veden alla? Mä en ymmärrä Mario Pelin logiikkaa, mutta nää? Koska mä ymmärrän. Mä en ymmärrä. Ei näin. Kuoleks nää tähän tulee? Mun mielestä nää ei kuole jäähän. Kaikki sä ton... En. Aina kuolee tohon tulee. Jäähän noin tällä kuolla. Hei, mulla on puolet enemmän elämää kuin mitä sinulla. Eläimiä. Kenttä läpi. Sä saat mennä koska. Miks? En yltynyt. Miltä sä päästä? Jätkä vaan tippuu. Ai! Mitä tässä tapahtuu? Jätkä vaan tippuu tonne alas. Oh yeah! Mistä se on Mario time? Mario hetki! 4 minuuttia meni yhden kentän läpi. Tää oli pitkä kenttä. Kun me kerättiin kaikki kolikot, joka oli aika tyhmää, koska me ei olisi tarvinnut kerätä niitä. Tuossa sienitalo, mennäänkö sienitaloon? Vedetäänkö tää kenttä mieluummin kuin sieni... tai sienikenttä? No joo. Mutta tuossa on sienitalo. Ihan niinku tuossa mennään sinne sienitaloon. Eli... Mitä? Tota... Tää leikkii mun aivoilla. Näin päästiin tänne. Mä muistin miten tämä kuuma toimii.
Niiden kanssa pitää vähän kävellä. Tämmönen piirileikki niiden kanssa pitää tehdä. Tää on muistipeli, mutta ei muistipeli, mutta tämmönen onnenpeli. Pikkumies. Jos tää on se, missä se mushroom on siinä ekana, niin mä muistan tää. Viimeksi hän oli tossa, missä kohtaa se sieni. Niin tää oli tee. Onks tää sama? Oh, please, sieni. Ei, tää on joku eri palapeli. Sitten se on muuten huono. Tosta ei kannata ikinä tosiaan kohtaa ottaa aina. Mä oon kuten, että tossa on Bowser. Mutta tän. Akka! Akka! Miksei mä rikki? Marjo mäki lauta. Noniin. Veikko, kaksi Bowseria. Sinä. Ja tuo ei sun... sä oot yksi tulikukka. Mennäänkö yläreittiä vai alareittiä? Ala. Mä jaksan mennä molempia kenttiä. Mennään vaikka yläreittiä, mä tämän kivemmalle. Ei jaksa vetää kaikkia näitä kenttiä, koska mä oon niin laiska. Tää on kuitenkin tämmönen nopea läpipelu. Ainakin pitäis olla, mä nyt ihan uskon tähän. Näyttää ihan vaikaiselle. Ui ui, paina ykköstä pohjasta aina kun sä juokset. Apua! Ui, tuli lähelle. Ei ui. Mä haluun propelli, näistä varmaan saa propelli. Mun! Mmm! Jeepä sun päämmän. Sä hyväksi käytit minua, sitä kakka. Mikä miten, se on? Miten tässä on? Mä hyppäät ja painat alaspäin mulle ennenpäin. Hyppäähän normaalisti ja painat alaspäin mulle ennenpäin. Jaa. Se olis pitänyt lyödä alakautta. No, tuu tänne vaikka. Paina ykköstä pohjaa, jos juokset koko ajan. Mikä niin tyhmä opastaa Veikko kulta Mario-pelissä, mutta no. Ei, en mä nyt kauheasti tätä peliä pelata. Paitsi silloin joskus kapaa. Ota se! En ota. Uupapapapa! Mä oon niin pro, kato. Mä speedrun tän kiinni. Sä oot ihan proppu. Mikä toi ääni? No. Ai, älä hypi mun pää! Ai! Tuo oli mun ensimmäinen kuolema tähän mennessä. Toivottavasti se on mun ensimmäinen kuolema. Joo, en ota. Mä mä haluan mä! Muta! Ota se! Sulla on yksi duuni, ota se Veikko! Se oli yksi duuni. Mitäs mä saan? Mä hei koskia just. No mullakin on propelli. Vähän mä saan. Sitten saan. Apua mitä mä... Mitä nää on? Niistä ei ilmeisesti voi koota. Tää pidä! Sankilin mato, juostaa vaan tämän läpi. Mä oon sen kerran. Oi saakeli, eikö sä sattunut jotainkään tehdä? Wannappi! Se oli siinä. Ai wannappi! Ai saakeli! Kiitti aina mulle ne kaikki ihan. Aha, no, sä tarvit niitä. Sä oot pikkuhiljaa elämässä saa mua kiinni. Se on semmonen mieli kilpailu. Kolikko! Kuoliks? En. Jaha, sä oot vaan muuten vaan olla täällä. Näin. Ai wannappi! Sä oot wannappi. Se on vaan joku juttu, että sä vaan tippuut koko ajan alas, kun näet päästä hypätä. Se ei ole niin hankala. Nyt mennään linnaan. Älä huuda siihen mikkiin suoraan. Veikko niinku, nyt mennään, sit huutaa tohon mikkiin ihan täysin. Linnaan! Mennään linnaan. Hakataan se läri nytte verille, et se on silmän mustan ja enää verille. Onks läheskin linnaan? Se on kilpikon. Jee, mennään tänne. Peach on varmaan täällä linnassa, että voisiko olla. Ehkä. Varmaan ehkä. Vai olisiko se 7-8 maa vasta, missä se Peach on? Ei vaan. Mario-pelin juonon. Täydellistä. Se mun aikaisemman videon nimi oli. No apua! Niin rakas juoni. Ota se tähti. Tässä. Sieni! Mitä mä? On se sieni. Tuli kukka. Ei mene. Sieni kukka. Mun varuuri palo. Jääkukka. Mä puhun tällä vieläkin sitä jääkukasta, jos olet menettänyt sen. Ravista. Ravista sitä ohjaa. Sultu jo! Ei tää niin hankalaa, mä juoksen tänä. On, siellä on jotain, joku saari. Mä saan ihan sama, mä sain ton tähtikorkotun. Ei me tarvita muuten mitään saareita. Eikö tässä varmaan tule? Koska me tarvimme. Otat sen! Hyvä. Täällä on jotain. Ja sinne päässy. Mikä tuo on? Mä tiedän, mä päässyt sinne. Se oli kusetus. Ai vai, oi, Veikko! Veikko Klo! Mitä se tehdyy? Mä oon tässä niin paskaa. Mä olen puoliksi laavassa. Vähän säikään. Mene nyt! Mene sinne alle! Sä otit äsken tyhjästä. Mä luottin sen tonne alle, mutta sä näkee tämmösiä blokkeja. Mitä? Apua. Tapoit mut melkein. Ai! Ei sattunut. No, sä uhurrat tuon kolikon. Ei sattunut. Nyt on missään löydä, eli se menee hyvä kautta. Oi vittu! No sinne meni mun propelli. Häri on paelli haastu. Ei sattunut vaikka yhtään. Otan tästä jotain. Kiitos. Mä saan tästä tulee varmaan joku cover. Wow! Tuli kukka. Ui jumma, sä saat sen. Ota, et sä kerki ottaa sitä.
tuvekko toi. No. Mä kuole! En minä kuole, minä oon kuole. Okay. Mä kuole! Missä? Tää on paha kenttä. Mä muistan joskus, kun sä ajattelet niin huonossa pelissä, niin sä muistat, kun pötätään kenttä teillä läpi. Mä muistan. Oi! Oi, mene! Mä osaan. Mä stressaava kenttä. Mä pannan ykköstä koko ajan pohjaa. Mä nekeen päästä ykköstä pois. Paitsi silloin, kun mä ammun tulipalloa. Noni. Tänne. Näh. Näh. Mene sinne väliin. En minä halua. Mä nostan tyhjää. Mä kiusaa. Mä sinne. Mennään taas. Mennä koskee. No se jotain. Se oli liian pieni hyppä. Mä sellainen jänisyky. Anna paina sitä peina. Ja vielä. Mä tuun täältä. Noni. Mitä se tekee? Tähtikone. Hyvä, sä saat luotsan. Ai! Meillä olis tää lähellä, muutanko? Ei. Sä et osaa vuotsan kata yhtään. Mä tiedän, että siellä tuli ku... Häh? Kata. Mä en tiedä, että sulla on mitään poveraa. Okay. Mä en ole ikinä tiennytkään. Onks mä näytin? Onks tässä se jotain? Ihan kusutus. Kyllä se tossa on. No. Mennään tänne kohtaamaan lärry. Mä haluan hakkaa sen verille. Sillä kilpikonnalla mennään kuormuun sen jälkeen. Mä olin innossa. Ai, tää on tää bossi. Miten mä ees unohdin tää? En mä kyllä unohtanut, mä kusetan nyt, mutta... Tää on tää bossi. Se on Kamek vai Mäkikyypä? Kamek on yks molempia hahmoista varjossa, mä en tiedä miksi. Joo, tää on tää, missä nää platformit niinku... Joo, aitali tää. No. Mä heitän sen päähän. Oi, perhona mä saitani. Mä heitän sen päähän. Kyllä. Noin. Ihan helppo. Et tuu tänne suuntaan! Jos sä kuulet tänne, sä oot noob. Mä en kuule tänne kirvoa. Oli muuten helppo. Tuli vielä helppo, kun se on aikaisempi tyyli. Oli vaikee. Se pei möllit mun avaime! Se avain on sun kokoinen, niin kuin, että ei siinä mitään. No se sun kokoinen. Se on Boosen tämmönen kynnen kokoinen. Video oli tässä. 13 minuuttia. Kyllä nyt varmaan yksi kenttä vedetään ainakin aavikkomaasta. En mä tiedä, mikä näette mun videoiden rytmiössä. Ei voi olla! Se ei ollutkaan vielä pelin loppu. Pelissä on vielä 6 maata, 7 maata jäljellä. 6 maata. Tää tulee aavikkomaismaa. Mä just tarkistin sen. Mä kusetaan koko ajan katsoen, mä en tiedä miksi. Kyllä mä nyt oikeesti tiedän tästä pelistä kaiken. Mä tiedän ne ihon. No mitä tuo puskan takana on? Se on Toad, joka on alasti. Mä laitan sen kalsareita. Vedetään nyt yks kenttä vielä tästä aavikkomaista. Okei. Okay. Mikä ton nimi on? Roy. Mä muistan, että nimi on. Olihan, toi oli Roy. Ei varmaan ole. Morton oli se. Se. Musta. Niin. Kumpaan kentään mennä? Valitse. Tää näyttää kiven malta, kun tämä on. Okei. Okay. Tuo. Mennään video lopuksi tonne sienä. Sienestämään. Minne? Mennään sienestämään. Hankitaan vähän kukkia ja... Ihan sieniä ja... Mikä tää? Mä en osaa ottaa. Ei saa! Ai se tappaa! Mä luulen, että se knokkaa sit. Kakka. No mä luulen, että sit... Mä kannan sut leikkuu. Tuo tähän päälle. Jos sä voit kyllä tähän päälle. Noni. Avaa toi juttu. Kiitos. Ahas. Noni. Tuu tähän päälle. Hyppää tän päälle. Ammu tuikokalla. Ammu! Tää on tankki! Ikuinen kilpi. Tuomio on tankki! Ai hyvä. Vetä sen pois. Se häiritsevä. Miau! Peppo palaa. No jos paikkeja, mikä noita heittää. Ota piikki. Mikä? Tässä on P-blokki. Kyrä! Me tarvitaan uploadia. Please upload. Jees, me saatiin uploadia. Aprolereja. Mä muistan jääkukaan kaikin puolen parempi, kun toi tuli kukka. Oh! Itse menit sen saman tien. Nyt sä kuulet se paikka. Nyt sä kuulet. Ai! Vittu mä olis... Miten se ei kuole? Kuole! What? Se on wannabe vahingossa. I wanna be hero. I wanna be a superstar. Mä kannan sua veikko, se on kivaa. Ui saatanaa. Sä oot kuollu, kuolit sä. Ai. Miten tää on näin hankala pelata tää Mario peli? Mä oon kuullut kerran tässä pelissä tällä hetkellä. Se on sienikenttä. Mitä sä teet? Oi. Oh shit. Kuupa-armeija tulee. Apua! Tää oli huono idea. Aaaa! Niin.
Mä otan tän vielä. Se oli vahinko. Oi mushroomi. No. Täällä alla oli sellainen, jos mä oikein muistan. Tuu tänne. Tule, tule. Sulla on vielä kolme elämää. Kolme elämää. Miten sä oot menettänyt elämiä? Missä sä oot menettänyt niitä? Sulla oli vielä yhdessä kohtaa 10 niitä. Ai. Mm. Mites tässä? Miten sulla on mennyt päivä? Huonosti. Joo. Tää hiakkaa vähän. Kutittelee mun kassia ja kainaloita. Mene mun nenään tätä hiakkaa vähän, mutta no. Mikäs sinä? Tää on kuitenkin salainen paikka. Aika mielenkiintoinen. Ai kun tuli tää, mä muistan tää. Mm-hmm. Kerää kolikoita. Majan jälkeen! Olen jälkeen ja saatimme ihan hyvin kolikoita, saat 2 elämää kai. Wow! Wow! Kun Mariapelissa tekee niin paljon elämillä asioita. Ja mikä toi aika tuossa yläkulmassa? Meillä on niinku 520 sekuntia, niin miksi ihmeessä? Ja mitä peliä olisi tarpeeksi loppu muuten? Oot! Perhana! Isoki. Mä kuolin. Me saatiin game over tämmösen, kun mä kuoltiin. Mario-pelissä. Mä oon hävettää nyt ihan sikana. Sanotaan joku power-up, koska miksi? Mä profeet nyt. Sama. No, ei mene tonne alas enää. Ihan peräisesti. No niin se siitä. Kuole Spike. Kuolkaa Spikeit. Kuolkaa Spikeit. Tää biisi on hyvä. Hyvä biisi. Noniin, mulla on suojakilpi. Anna tuu tähän päälle. Kuole! Varo, varo, varo! Et menetä sitä, kun mä maksoin sitä paljon. Se oli 5 000 maksoi. Ui, potti! Mitähän mä myös kun skipattiin tossa? Sen verran nopeita menti. Mini Mario. Mä en tiedä, että se on Mini Mario. Mä en tiedä. Mitä jos toi heittää tuon adata? Älä tapasta. Ah, mä ajattelin, että mä sen kantaa. Päällä! Miksi? Spiket ei oo mun juttu. Mä sanon näitä ihan sarkset, kun rupaa noita spikeilta. Vai spineja? No, mutta spine. Saakeli. Lähdekö sinne? Kyykitään. Mä voin heittää sitä tänne ylös. Poika juokse! Veitti ihan sain. No, älä väliä. Mäkin saan joku 2 kuolemaa tässä kentässä. Tai tässä videossa. Ehkä mennään ensi kerralla tonne sienitalon. Ei kun nyt mennään sienitalon. Mutta kun videosta tulee 19 minuutin pituinen. Tai kyllä 20 minuutin. Mä en kuitenkaan leikkaan sitä videosta yhtään mitään, kun ei tarvitse leikkaa yhtään mitään. Mennään sienitalon. Mennään sitten sienitalon, kun poika kerran haluaa. Mä tulee se sieni siinä alussa. Mä muistan, missä ne Bowseri on. Jos tulee jääkukka, mä muistan, missä ne 2 Bowseri on. Muistaaksä? Mä muistan. Katsotaan. Se alkaa aina muun vuorosta. Please, os sieni. Lyöttä. Oliko se tulikukka? Eli sitten, mutta jos tässä on Bowseri. Ei, tää on joku eri. No. Mitä vaikka tän? No, ota. Vähän epäilyttää. Vähän epäilyttää tääkin. Ei epäilyttää, mä kusin sulle. Mä oon rikki! Sä oot ne minimarskoma. Tää on aika huono, niin tänne mitä on. Oh shit! Tässä ei oo. Nyt mä oon vaan sinne molemmat Bowserit. Mutta kyllä mä nyt täällä on pikkuhiljaa muistaa. Aina kun on tulikukka, niin noissa kahdessa kohtaa on Bowser. Pitää aina muistaa, että missä kohtaa on teet palaverin palaa. Video on tässä hyvä juttu. Joo, tosiaan siinä oli tää video. Ensi kerralla mennään apua. Ensi kerralla mennään tänne. Tosiaan joo. Siis ensi kerralla mennään tänne. Mulla on oikein muita tässä ollut tulla. Ai niin on mulla. Muistakaa laittaa tykkäystä, että jotka ottaa kanavan ratkakello päälle. No kaikki ilmasta, antaa hyvää onnea kaikkee, clickbaitia, me tupetaan sanoa yleensä. Joo, me nähdään ensi videon parissa, ja siihen asti se on... Hei hei! Jahuu!